like a bell cut. Hei, se on Sakkabilistriä taas ja tervetuloa jatkamaan tätä Fortnitein tarina osa 2. Eli siitä varmaan 2 kuukautta, kun mä lupasin, että mä jatkan tätä. Ja mä tein sen viime osan tuli joku 2 kuukautta sitten. Mutta tosiaan nyt jatketaan tätä. Tää ei ole ehkä niin sekava kuin se aikaisempi oli. Mutta tosiaan yksi fakta on se, että mulla ei toimittu ihmeen screen recordaaja kunnolla. Tai se. Niin mä en oikein voi tehdä myöskään sitä Indie luku 5 videota. Mutta katsotaan, jos mä saan korjattua homman. Tosiaan nytten aika mennä videon pariin. Eli tosiaan viimeksi miettiin season 8. Eli season 8 mappiin tuli semmoinen suuri muutos, kun tuli vuori, mikä tuli jo siinä ihmeen. Kaikki tajus sen jo season 7 loppupuolella. Mutta tosiaan se tulivuori tuli sitten siltä ihmeen Firekingi loi sen tulivuoreen sinne. Mutta tosiaan tällä sinulla ei tapahtunut paljon asioita loppujen lopuksi, mutta kun myöhemmin tässä seasonina mennessä se tulivuori alkoi näyttää siltä, että se niinku alkaisi vähän niinku räjähtää. Ja sitten alkoi tulla myös maanjäristyksiä, niin ne kertoi semmoinen asian, että se tulivuori on räjähtämään esillään. Mutta jos mun tuli semmoisia mini-live-eventtejä, tai semmoisia, missä esimerkiksi Tilted Towersissa meni se yksi talo, meni rikki, kun maanjäristykset ei halkeamia maahan. Mutta se tulivuori koko ajan näyttää enemmän ja enemmän siltä, että se räjähtää. Ja lopulta tuli sellainen live-eventti, jossa se tulivuori räjähti. Mä en edelleenkään pysty kuvaamaan sitä live-eventtiä tästä nytte, mutta tosiaan se tulivuori räjähti. Ja tuli semmoinen unvaulting live-eventti. Se tuli tosiaan sitten meidän leisiin tuli semmoinen bunkkeri tai joku semmoinen, joka aukes. Ja sinne mennessä tuli semmoinen unvaulting live-eventti, jossa sai valita, niin kun pelaajat sai valita yhdessä, että minkä aseen haluaa takaisin. Lopulta valitsi ton drumgunin. Ja sitten sieltä ihmeen tullessa, sieltä jostain eri dimensioni ulottuvuudesta, niin sieltä tullessa oltiin taivaalla tosi korkealla, ja sitten se tulivuori räjähti sellainen putum. Ja lopulta, jos mä oikein muistan, se iski leisiin, kuten kuvassa näkyy. Olisiko ollut riitaili, johon se meni? Tai oliko se riitaili? Joku riitaili. Ja sitten silleen siitä tuonne Polar Peakin semmoisen jäätikköön. Ja se riitti jotenkin season 9, koska se Polar Peakin hirviö, mikä siellä eleli, pääsi karkuun. Season 9 teema oli tulevaisuus, kun tuosta Tiltistä tuli New Tilted ja sitten tuli Megamo oli sun muuta. Eli tosiaan asioita aloitin korjailtu ja se on siisti season, mäkin aloin pelaan silloin. Mutta tosiaan kuten mä mainitsin, toi Polar Peakin hirviö sieltä Polar Peakin linnan alta pääsi karkuun ja sitten tonne tulivuoreen, mistä tuli Pleasure Plant, se tulivuoresta tuli Pleasure Plant, niin sinne alettiin rakentaa semmoista isoa karhurobotti, nallekarhurobottiettua. Ja tosiaan ihmiset teorisoi, että se on sitä varten, että se kukistaa sen Polar Peakin hirviö, joka joskus tulisi ilmestymään tuonne mappiin uudestaan. Tuolta päivä päivältä sitä robottia oltiin korjattu, niin kun se oli koko ajan ehjempi ja ehjempi. Eli niin kun päivittäin, tai no itse päivittäin, päivityksettäin, se ihmeen robotti niin kun koko ajan niin kun tehtiin enemmän ja enemmän. Ja lopulta se oli ihan valmis se robotti. Ja sitten siitä niin kun myöhemmin tuli semmoinen ihmeen laskuri, semmoinen dronen päällä, mitä sieltä taivaalla näkyy. Ja sitten kun se ihmeen laskurille meni nollaan, niin oliko se live-eventti. Edelleenkin mä laitan sitä ihmeen videota, koska mä en pysty, koska mulla on ne capture-sovellukset. Mä laitan vaan tähän kuvaan nyt. Niin tosiaan siinä live-eventissä se ihmeen hirviö tuli järvestä, se Polar Peakin hirviö. Ja sitten se robotti nousi sieltä tulivuoresta. Ne alkoi tappele, kun on eeppistä tappelua. Se on yksi Fortnitein hienommista live-eventeistä. Se soi eeppinen tausta musiikilla. Ja lopulta toi ihmeen robotti oli häviöllä, mutta se otti semmoinen patsaan New Tiltistä, mitä oli sen, ehkä ton robotin rakentajan patsas. Niin se otti, se oli semmoinen miakka, jonka se veti maasta, ja sillä se kukisti sitten sen Polar Peakin hirviön. Loppusiisonista sen ihmeen Polar Peakin hirviön ihmeen luut oli siellä mapissa sillä lailla. Ja se oli kukistettu, mutta mitä tulevaisuudessa tulee tapahtumaan? Vastaus tähän on se, että se ihmeen
siinä live-eventissä se robotti otti sieltä ihmeen, hajotti niin kuin nyrkillä siitä rikki sen ihmeen Loot Lakein bunkerin tai sen. Ja se oli semmoinen Zero Point-niminen energiapallo. Sitten se otti sen miakan, mun oli sanottu. Se otti sen miakan, sitten sillä se niin kuin veti sen. Se veti turpaa sillä. Se on niin kuin tosi voimakas se energia siinä Zero Pointissa. Niin se Zero Point oli siellä mapissa sen bunkerin yläpuolella. Mutta sitten ihan niin kuin loppusiisonista se alkoi päivittäin sillä niin kuin revetä sillä, että se halkee. Ja kuka tietää noin isolla voimalla, että mitä tulee tapahtumaan, se räjähtää. Siis on kympillä se Zero Point energiapallo, niin muutti aikaa sillä. Vanhoja asioita tuli mappiin. Myöhemmin se siis tiltistä tuli ihmeen. Tintti oli taas normaali. Tai oliko se New Tilt, en mä tiedä. Se tuli Tilted Town, semmoinen vanha paikka, ja aika sekoili sillain. Mutta se meteoriitti, joka eski silloin ihmeen Dustin silloin, se ei ollut vielä iskenyt sinne, eli Dusty Depot oli se vanhaava nimi sille, niin se ei ollut vielä tuhoutunut siinä ajassa. Eli se meteoriitti oli jumissa taivaalla, ja piti toimia äkkiä, että se meteoriitti ei iske uudelleen sinne ja tuhoa sitä paikkaa. Lopulta semmonen skini kuin Scientist päätti ottaa ohjat käteen. Se on 1/7. Niistä ei vieläkään tiedä paljon, mutta semmonen 7 tyyppiä. Yksi oli se ihmeen, minkä mä nyt viime osassa, en muista enää sen nimeä, mutta niitä on 7. 3 niistä on paljon. Oli Scientist päätti ottaa ohjat käsiin. Se alkoi rakentaa jotain systeemiä tuonne Dusty Devotin katolle ja kaikki alkoi ihmetellä, että mikä se on. Myöhemmin, kun kaikkea semmoista minitarinasysteemiä oltiin näytetty, niin paljastui, että se ihmeen rakennus oli uusi toi raketti, joka kai yritti niinku rikkoa looppia, eli semmoista niinku ketjua, jossa kaikki elää. Mä en ihan tarkalleen tiedä, miten se toimii sitten, mutta myöhemmin sinne raketin ylös tuli sitten timeri, ja oltiin jo kerrottu, että tosta livenstä oli tosi eeppinen, ja jotain oli tiisattu, että on tulossa chapter 2 ja kaikkea sellaista. Mikään ei ollut varmaa, mutta silloin tästä oltiin tiisattu. Mutta sen tuli timer, ja heti kun se meni nollaan, niin alkoi live-eventti. End-niminen live-eventti oli alkanut, ja se on myös siitä, että mulle tärkeä live-eventti, että se saa mut kiinnostumaan Fortniteista. Mutta tosiaan siinä live-eventissä raketti alkoi lentelee taivaalla, kaikkea semmoista eeppistä. Se ihmeen Zero Pointin ympärillä semmonen kupla, niin sitten lopulta se ihmeen raketti, mä en oikein osaa sille, että miten se tapahtui, mutta se raketti iski siihen ihmeen Zero Pointiin, mutta Zero Point vaan imi se. Lopulta ihmeen semmoisesta riftistä tuli taivaalta alas, ja sitten se osui tohon ihmeen siihen kuplaan, minkä sisällä oli Zero Pointti, ja se rikko Zero Pointin sellainen brrrr, pum, sillain. Ja sitten lopputulos oli musta aukko. Kaikkien vihama musta aukko oli tullut. Ja kun sä menit Fortniteen sinä aikana, se oli oikeasti aika siistiä, että tuli musta aukko. Mutta jos sä menit kahden päivän sisässä Fortniteen, niin se vaan imeydyt uudestaan sinne mustaan aukkoon ja sä pystynyt pelaamaan. Joku kaikki vihasi sitä. Joku toko pelkää, että skinit menee, kun on käyttänyt monia niin kuin satoja euroja tähän peliin. Ehkä tuhansiakin. Ja sitten kaikki oli vaan vihaisia, kun lapset etti ja ihmeen kaikkea ohjaimia seinää ja kaikkea. Miksi täällä on musta aukko? Miksi mä en voi pelaa Fortniteen? Mutta kaikki oli vaan yhtä suurta juttua varten. Oli tullut luku 2, ei sentään luku 5. Mutta tosiaan, oli se sinänsä vörtti ottaa 2 päivää, että sai kokonaan uuden mapin, mutta se taustana koko videon ajan on näkynyt. Niin kokonausmappi, niin on se niin mukava, ai että. Sitten kun tästä seuraava siis, niin myös 6 kuukautta, niin olisiko se nyt vähän ottaa päähän. Onneksi nämä ajat on mennyt, mutta ollaan silti chapter 2:ssa vieläkin. Mutta tosiaan chapter 2:lla oli tosi vähän tarinaa sillain muuten. Mutta tosiaan alderit, eli oli ne alderit, juu. Ne tuli tänne saarelle, sanotella ihmeen lentokoneella oli tullut tänne ihmeen paikkaan. Kuten tässä seasonin trailerissakin näkyy. Ne oli tullut tänne paikkaan, ne oli sillä, että tähän on ihan hieno paikka. Mut sitten ne sai selville, että niistä on pahat versiot, alterekot. Alterekot oli noitten ihmeen altereiden pahat versiot. Eli niinku, ne on käsissä samoja skinejä, mutta vähän niinku erilaista, niinku semmonen paha versio ja vähän erinäköisiä sillä lailla. Tosiaan niiden johtaja on, ainakin mitä se on nyt käsitetty, niin se on toi Shadow Agent, vai mikä sen nimi oli, joku semmonen, joku Chaos Agent se taisi olla.
niin tosiaan se on niiden johtaja, mutta tällaisen on oikeastaan tapahtunut yhtään mitään, vaikka että voisi ehkä tulla live siitä, koska joidenkin kuvien mukaan sillä ihmeen kausagentilla, eli alterikoilla, on oma paha armeija tästä Ripleystä. Ripleyllä tosiaan on tällaisen varmaan eniten tarinaa. Ripley on semmoinen sininen löllöskini, joka näkyy tuossa ihmeen monessakin kuvassa, mitä se latausruudun kuvassa saa tällä seasonilla. Ja tosiaan Ripley on tämmöinen luultavasti ihminen ollut, joka on koskettanut semmoista slurp-juttua, josta sitten, jos slurpisvamsissa muuta tämmöinen löllökasta tyyppi, en mä tiedä. Tosiaan noi pahikset halusi jotain siltä, ja niin teki jopa omia pohjoja versioita, jotka on semmoisia punaisia, kun se normaali on sininen, ja noi alterit on suojellut sitä Ripleyä ja sun muuta. Mutta tosiaan tää tarina ei kuitenkaan johda yhtään mihinkään, että ehkä mä en ole siinä olla niinkään paljon tässä nyt esillä. Tällä siinä myös tuli semmonen ihme Star Wars live-eventti, että se on teorisoitu, että tämmöiset sivulive-eventit sun muut, niin on tällaisia niinku liittyviä tähän tarinaan, mutta mä en usko. Mutta tosiaan Star Wars live-eventti, se oli aika tylsä semmonen, mutta ihan ok, mennään vaan seuraavaan seasoniin, jossa on paljon enemmän tarinaa. Chapter 2, season 2, toi teema, oli toi agenttiteema, jossa niin kun oli kaksi semmoista niin kun, joukkoa, oli Ghostit ja Shadowit. Tosiaan, voi tietää, että mitkä hemmetin Ghostit ja Shadowit, mutta saattaa olla tunnettu myös paremmin Ghostit ja Shadowit kuin alterikot ja alterit. Tosiaan alteri on sama asia kuin toi Ghosti. Ne on vaan semmoiset, niin kuin alterit liittyy semmoiseen joukkoon hyviksiä. Niistä syntyi sitten Ghostit ja pahikset liittyy semmoiseen joukkoon, jos tuli sitten Shadowit. Eli Ghost ja Shadow on sama asia kuin alteri ja altereko. Niin tosiaan oli semmoista kaksi joukkoa. Noiden Ghosten eli altereiden johtajalle toi Midas, eli tämän seasonin satatiereskini, joka on by the way yksi varmaan hienoimmista satatiereskineistä. Ei hienoin itse asiassa, mutta kuitenkin semmoinen, niin kuin, sillä on niin paljon tarinaa, se tekee sitä niin hyvä. Ja Shadowveiden ja alterekojen, niin johtaja taas oli se Chaos Agent edelleen. Midas on niiden Ghostien johtaja, ja se taas oli se, joka perusti ton liigan, tai ton niin kuin jengin, eli Ghostit. Niin tosiaan Midas oli alun perin vaan tuolla chapter 2 season 1, mutta tällä keskisaaren, sillä olisi oma mökkisiä keskisaarella, sillä ei ole mitään tarkoitus siellä seasonilla. Mutta tosiaan Midas loi semmoinen ihmeen talon nimeltä Agency, ja se on todella tärkeä mulle. Se on ihana ländäyspaikka, harmi sitä ei ole enää. Mutta tosiaan Agency on ihan mahtava paikka. Se tosiaan oli siellä mapin keskellä, missä se Midaksen kotimökki tai mikä ikinä olikaan, niin oli myös siellä. Mutta tosiaan Ghostit vastaan Shadowit oli alkanut. Niillä oli kunnon kilpailu, siellä myös löytyi semmoisia julisteita, että hei, liity Shadowit, liity Ghosteihin sillä lailla. Niin niillä oli kunnon kilpailu. Oli paikkoja, kuten Sharkki ja kaikki se Rigi ja semmoisia paikkoja, mitä Midas oli tehnyt. Niin siellä oli kaikki semmoiset omat bossit sun muut. Mutta tosiaan pikkuhiljaa niitä paikkoja, mitä niistä löytyi. Niin ne alkoi mennä Shadowveille, eli ne oli alun perin Ghosteilla, mutta sitten noi Shadowit sai ne itsellensä haltuun. Ja sitten esim. Toi himeen Brutus, joka oli se yksi skini sillä seasonilla, niin se oli Grotto-nimisessä paikassa, niin se oli hyvis aluksi, se oli Ghostin näköinen. Mutta sitten kun noi myöhemmin toi himeen Shadowit sai sen haltuunsa, niin sitten Brutuksesta muuttui sitten Shadowi. Näin kävi käynnissä koko seasonin ajan, kävi niinku tälläin, eli rikiseli teidän Tina niminen skini ja kaikkea semmoista, niin sitten lopulta Shadowit sai niitä paikkaan, jatsi eli jahti tai mikä ikinä onka, niin siellä oli myös kuullut siitä, se oli aluksi sitten Ghost, mutta siitä muuttui Shadowi, koska Shadowit sai sen haltuunsa ja mitä se oli häivimässä koko sotaa, mutta se toi Sharkki, se oli poikkeuksellinen, siellä ihmeen Sky niminen bossi ikinä muuttunut Shadowiksi, koska kai se oli jotenkin, että ihmiset saa äänestää, että kumpi vallottaako ne sen vai ei sillä, että jos ne valitsee mieluummin tuosta Skysta hyvän version kuin pahan version, kun tällaisia pystyy valitsemaan jomman kumman, niin sitten se niin kuin, loppujen lopuksi ettei se meni Ghosteille, ja siitä oli semmoinen vankilapaikka. Mutta koko seasonin ajan oli vain yksi asia, mitä me oikeasti oltiin odotettu. Kävi ilmi, että Midas oli vähän muitakin suunnitelmia. Se oli häviämässä Shadowille sen takia, koska se ei välittänyt niistä. Eli Midas oli salainen suunnitelma nimeltä Tuomiopäiväkone. Vaan 395! Siinä seasonin edetessä pystyi menemään Midaksen huoneeseen ja sieltä näkee sen tuomiopäiväkoneen, niin vähän ajan päästä päivityksen jälkeen alkoi tapahtua outoja asioita, kun se kone koko ajan käännystyi enemmän ja enemmän. Se alkoi näkyä semmoisia laasereita ja kaikkea semmoista, kun tulla. Agency vieressä olevassa järvelle
mikä siellä oli, niin sinne oli tullut semmoisia bunkkereita sinne veden alle. Ja kaikki tiesi, että se tuomiopäiväkone tulee tekemään jotain, mutta mikä sen pointti oli? Miksi Midas alkoi tehdä sitä? Vastaus on se, että Midas ei edes tehnyt sitä, vaan Midaksen joku tuttu ystävä, tyttöystävä, en mä tiedä kuka, niin Skinny nimeltä Jules, silloin ei tietty mikä sen nimi on, niin Midaksen oli semmoinen työpöytä tai semmoinen, taustalla myös se tuomiopäiväkone, niin se oli semmoinen kuva Skinnystä, kukaan ei tiennyt mikä se Skinny on, myöhemmin sen nimi paljastettiin, että se on Jules, mutta tosiaan se on tämän näköinen Skinny, tai mä laitoin sen tähän kuvaksi. Tosiaan aikaa meni ja pikkuhiljaa alkoi tapahtua asioita, kun tuonne agencyn ylös, se kone oli jo ihan käynnissä, niin agencyn ylös tuli semmoinen timeri, mä muista kuinka monta päivää se oli yhteensä siellä, mutta semmoinen ajasti ja sitten kun se menee nollaan, niin tuli se live-eventti. Lopulta se tosi hypätetty live-eventti, joka oli myöhästynyt ties kuinka monesti, niin alkoi. Ja se oli niin siisti. Se tuomiopäiväkone ensiksi tuli sinne ylös. Se alkoi ampua kaikkia semmoisia laasereita, semmoisia tolppia, jotka tuli näistä bunkereiden sisältä, tuli semmoisia. Niin se ilmeisesti sen ihmeen tuomiopäiväkoneen ideana oli tuhota Stormi. Ja kai jotenkin rikkoa loopia tai jotain, en mä tiedä. Tosiaan sen live-eventin aikana se ampui sinne laasereissa ja tein niihin tolppiin. Ja se ihmeen energiapallo, mikä siinä oli, luultavasti toi Zero Pointti oli vielä olemassa, niin se laittoi sen virran siihen tuomiopäiväkoneeseen. Niin se tuomiopäiväkone alkoi tönätä sitä Stormia ulos, vaan wiii! Mut sitten se tuli loppujen lopuksi takaisin, Stormi tuli voimakkaammin koskaan. Tuli välillä semmoisia flashback-systeemi, jossa pystyi olemaan niinku first personissa pelantaa peliä. Kukaan ei vielä tiedä, mitä tapahtui silloin, mutta se oli semmoinen siisti juttu. Siellä tuli vähän tarinaakin silloin, mutta mä käyn niitä nyt läpitte. Tosiaan se tuomiopäiväkone viimeisillä voimilla, se tönnäsi sen Stormin pois ja Stormi saatiin pois. Fortnite oli kaunis. Kaikki oli hyvin. Tuli uusi flashback, jossa oli semmoinen, että hei, täällä ei ole pelkkä Stormi. Se kaikki olisi vaan, hää? Mikä? Eikö täällä ole pelkkä Stormia? Loppujen lopuksi ne ei onnistunut semmoisen Stormin pois. Mutta tosiaan, pätki tuossa ääni äsken, niin tosiaan sen ihmeen Stormin sijalle tuli hetkeksi semmonen kiva asia, kuin tsunami. Ja se live-eventin aikana, se ihmeen agents, ihan sinne live-eventin alussa agents oli posahtanut. Mutta tosiaan tsunami oli päivän Stormi. Sinne pystyi menemään sukeltelemaan, mutta sukeltamista ei tullut ominaisuudeksi tähän peliin. Mutta tosiaan, sitten se ihmeen tsunami iski, kun tuli seuraava season. After 2 season 3 on ihan mahtava seasoni, mutta silloin tarina oli kyllä tosi köyhää, niin kuin suuren liventin jälkeen tulee enää yhtään tarinaa käytännössä. Mutta tosiaan tsunami iski mappiin, mappista oli niin kuin 50% pois, niin kuin veden alla. Kuulemma ihmiset oli vihannut sitä, mutta mun mielestä se on ihan sikasiistiä. Ja sen seasonin mekaniikka oli niin hyvin tehty, koska se ihmeen vesi koko ajan laskeutui. Kun kaikki niin kuin Sweet Sands, niin se oli, niin kuin, ei se ole Sweet, se on Sweet, mulla opetettiin tuo vasta pari päivää sitten. Niin se oli veden päällä semmoisella keilukkeilla sillä lailla. Mut sitten loppujen lopuksi se oli taas normaalia. Niin kaikki niin paikat meni sellainen niin oikeassa järjestyksessä taas normaaleiksi, kun se vesi laskeutui. Paitsi että korottuun ei pääse enää. Tosiaan agentsin kohdalla oli nykyään Authority, joka oli niin kuin agentsi kakkonen. Niin Authority hallitsi sitten Shadowit, koska agents oli posahtanut, niin Shadowit pystyi ottaa sen itsellensä. Niin Jules oli siellä bossina. Mut ei siinäkään, se ei oikeasti, se oli vaan siellä. Siitä ei tapahtunut mitään niin kuin uutta asiaa sen jälkeen. Ja siinä oikeastaan tämän seasonin tarina oli myös semmoinen ihme Siona, joka oli tämän, niin kuin, tämän seasonin yksi Battle Passin skini, semmoinen avaruuskini. Sillä otan sivutarinaa, että se oli niin kuin täällä avaruusaluksilla krässännyt. Se oli semmoinen minilive-eventti, semmoinen ihan pikku juttu. Ja sitten se piti mennä, se meni takaisin paikkaan, se tuli takaisin. Ja sillä oli myös semmoinen kaveri, mä Dio, semmoinen skini. Mutta tosiaan tämän seasonin tarina oli tosi, tosi minimissä. Mutta no, ainakin mä tykkäsin tästä seasonista. Totesi, että kyllä tykkäsit, joka ikinä pelaa Fortnitea, jos Fortnite on ihan kuollut peli, en mä tiedä. Mutta tosiaan, sitten ensi seasoniin. Ai niin, juu, tämän seasonin tuossa lopussa myös tuli semmoisia sarjakuvia, jotka kertoo, että ensi seasonin teema tulisi olla Marvel supersankarinen. Niin siinä näkyy semmoista sarjakuvasysteemiä, jossa Thor tuli tänne mappiin ja kaikkea semmoista. Thorin piti mennä Galaktuksen kanssa, joka on semmoinen iso möhkele. Niin sen ihmeen, sen piti mennä tuhoamaan semmoinen vielä Galaktuksessa pahempi vihollinen kuin joku Black Winter tai joku semmoinen. Mutta sitten tuli semmoinen, ihmeen todennäköisesti semmoinen iso riftin taivaalla ja Thor joutui sinnekaan ja sitten Thor tuli tänne mappiin. Sitten ne varotti näitä muita tyyppejä ja Galactus oli tulossa mappiin. Mutta on ensi seasonin homma.
Tämän seasonin teema, mikä nyt tällä hetkellä on käynnissä, on Marvel supersankarien teema. Mutta tosiaan tässä on silti paljon enemmän tarinaa kuin viime seasonissa. Mutta tosiaan Thor tuli varoittaa muita tänne mappiin, että nyt meidän pitää liittoutua kaikki supersankarit. Thor, ei kun siis Galactus on tulossa mappiin aika penteleen kovalla nopeudella. Ja sitten kun se joskus tämän seasonin lopussa tulee tänne mappiin, luultavasti tulee live-eventti. Tosiaan Iron Man on päättänyt ottaa ohjat käsiin. Se on tehnyt semmoinen paikan kuin Stark Industriesin tänne mappiin. Mä en löytänyt muuten kuvaa tähän, mutta kyllä mä jonkun toisen kuvan löysin. Niin semmoinen ihmeen paikan kuin Stark Industries tuli Friendsin päälle. Tänne on musta tullut jostain Riftistä semmoisia ihmeen pikkupaikkoja tänne. Mutta tosiaan Stark loi justiinsa pari päivää sitten ja sai luotua semmoinen uuden battle boss, joka on tässä pelissäkaan nytte. Ja sitten Thor sanoi siinä trailerissa, että ne aikoo taistella Galactusta vastaan ilmasta, jotta tää saari ei saa mitään damakea. Joten se luultavasti S.H.I.E.L.D.-alus, mikä siellä löytyy, mikä on tämän seasonin spamanipaikka, niin se tulee tänne mappiin ihan niin kuin varmaan tällä viikolla ehkä. En ole ihan varma. Tosiaan siinä on varmaan kaikki tärkeimmät asiat, joten nyt mä laitan tähän tämän videon. Saattoi puuttua joku pari pikkuasiaa, mutta ainakin suurimmat asiat tuli nytte. Eli tosiaan, kirjoitakaa kommentissa, mitä haluatte nähdä. Tieskaa kanava. Ja laittakaa tykkäystä. Tähän meni aika tähän videoon, joten nähdään ensi kerralla. Se on Sakke Please. Täällä taas se Sakke Please lähti täältä taas. Totesi pilitte. Ja hei!